Näin. Laitetaan kaukosäätimiä vähän kauemmaksi. Kohta sanoo, että isimarkkane laittaa vähän tuulemaan. Perkele. Ei se nyt se sana ainakaan ole. Noniin. Ei se nyt se sana ainakaan ole. No, miltäs tuntui ensimmäinen työpäivä loman jälkeen? Ihan hauskaa sitä on tuo töihin ja että ja siusta tuntui ouvolta, kun näin, että ei se nyt ouvolta tuntunut. Siellä ei sit osaa nukkoa viipyvää. No en, mie en varmaan koko yön vähän nukun, mutta ei se siis. Ja näköjään sain Arponi vuokajärjestykseen. Vuokajärjestykseen, Pekka Arpo. Joo, että tällainen juttu. Ja työmaalla. Huomatko, että nyt mie katoo tuohon suuntaan koko ajan. Katoin huomaan. No. Mitäs muuta? No, mennäänpäs lauantain Saipa-peliin. No, miltä sen sinun vaikuttui se sinun miltään? Sanotaan, että alkua Jyppi teki eka maali. Mm-hmm. En tiedä, mitä sinä tuumasit siinä tilanteessa. Minä sanoin, että jaha, tämä on tällä tavalla. Mutta sitten Jyppiläinen sai joutui jäähylle, saipa ylivoima, niin Okuera teki aika hieno maali. Oliko se Kalle Maalahden syötöstä se paukas sinne asempa, oikein se yläkulmaa. Se valkovenäisen maali Sestan hanskainen puolelle. Ja toinen oli sitten, kun oli tässä ylivoimatilanne, Ville Petman syötti oveasti poikittain syötöön, sitten vastakiekko, eikö Valtti Ojatakin laukaa sinne mailla käy puolelle, niin sekin tuntui, että ai, tässähän Saipa näyttää mallia, että nyt tehdään maalia ylivoimalla. Että silloin kaikki oli pullat hyvin uunissa, että tuntui, että tuo herra kuin pelissä, niin kerrankin hän saa nauttia, että Saipa osaa voittaa ja osaa heiluttaa lippuakin, sen me kiinni huomioon. Ja Teemu teki näin yhdessä tilanteessa, mistä tuvaa tyyliin mukaan, että sitten toinen erä oli semmoinen, että Antti Tappeen, ensin Okue veti mailalle, kampitti siellä, oikein se Saipamaali takia, joutui jäähylle. No se jäähy kestettiin, sitten tuli muuta tappiotilanteessa Joona Huttula ja kumppanit rupesi usikoimaan. Se oli Saipamaalin luona, niin että me ajattelin, että jaha, siitä tuli jäähyä. Sitten toisen puolella oli myös tappi, missä oli Ville Vainikainen ja kyllä siitä Kaukalainen ajettiin ulos, että kun tuomari katsoi, kuka aloitti, kun se oli Likas Westerholm torjui sen, ihan selvästi sen tilanteen, että näin poispäin, että se oli kolmannessa erässä. Sitten on vielä yksi tappelu. No siinä, en muista, tuliko siinä jäähyä. No mistä se Maalahti sai sen jäähyn? Ai. Kun Maalahtikin... Ai, sehän tappeli siinä yhdessä tilanteessa. Se on se kolmannessa tilanteessa, kun se tappeli. Niin, missä on Ville Petmankin osapuolena. Eikö se ole se tilante? Kun Westerholm oli ottaa kiekko haltuun, niin sitten puolustautuvat Maalahti, niin siinä tilanteessa mun mielessä. Mut sit kun mie ajattelin, kun oli 4 minuutin jäljellä, että kolmatta erää. Ja tuntui, että eihän Jyppi tee maaleja. Kuinka ollakaan, niin sinne käy merkkaus siihen, että Jyppiläinen pääsi siihen yksin. Eikä kukaan Saipa ollut mailla halmeilla siinä Niklas Westermanin luona. Tää pisti siihen maillakaan puolen tasoituksen. Me sanottiin, että jaha, tässäkö sää meni jatkoajan. Ja se päättyi tasaan. Niin päätty. Sitten kun alkoi jatkoaika, niin ihan selvä tilanne oli, että Ville Petman sidottiin Ville Petmanin mailasta, ettei tää pääsi hyökkäämään sinne Jyppimaali. Että 2 jyppiläistä piti kiinni. Että joku tuomaan olisi voinut siitä antaa Jyppiläisen estämisestä jäähy. Mutta eihän nää nähnyt sinne tilannetta. Ei nähnyt. Että se jäi vähän. Että moni on sanonut,
Tuossa on ihan selvä kiinni pitänyt. Mutta sitten kun hyppiä pääsi hyökkäämään, oli se rettukypäräinen ja se kaatui ja loukkasi itseään. Miettikö se Saipan jalat alta tai miten se oli? En minä kattonut. Niin, mutta Westerholm on kuitenkin se nuori, sitten sama aikaan mä olisin pois paikalta. Ai, niin Tuomaa ei näytti tämmöstä. Joo, se tilanne. Tuli rangaistuslaukaus. Siinä olisi toivonut, että Nikki olisi ottanut hanskaa tai pistänyt pontoni eteen. Ei se ole näin. Mutta näit se tilanteen, minkä asentoi Niklas Westerholmilla sen antoutumis. Näit se sen? Joo. Tämmönen. Näin. Niin oli. Mitä sinä ajattelit? Et tuo menee helposti nyt. Siitä. Se voi tulkita, että siinä se on itsekseen noitu. Ei se ole näin voi tulkita. Nyt sen tällä kertaa ei ollut vitsoja Saipan tanssityttöjä. Ne olisi pitänyt olla, ehdottomasti. Siinä olisi voinut olla. Yksi kaveri kävi kolmannen erän jälkeen vessassa siinä. Minä huomasin. Sanoo minulle, että se käy vessassa. Ja pitäisi oli hänelle. Niin, ja sitten kun se kolmas, se jatkoaika oli alkanut, se tuli just siihen, niin sit se, on, se peli päättyi, jos ei se kenellä kauan istumaan siihen. Kyllä se näki sen lopputilanteen. Että harmittava takaisku. Jep, mutta keskiviikkona nyt otetaan 3 pistettä nyt nestäneen. Miten se yhdestä tietystä työntekijästä, kuka söi makkaraperunaa, niin mitä se siitä ajattelit? Anna siitä oma mielipide. Joo, se on taas semmonen... Että antaa olla. Antaa olla. Niin. Yrittää puhua järkeä! Mutta sitä... Sitten se rupesi sanoa, miksi me ei päästä puhelimeen, niin sitten sanoi, että ei jaksa ja näin. Ja... Sitten kun sille yrittää puhua järkeä sille työkaverille... Sitten se kääntää ne aset toisinpäin. Niin, sitten se kääntää ne toisinpäin. Niin. Niin. Ei siitä sen enempää. Että, mutta nyt pitää seurata maailman tilanne, että jos kun joku puhuu, että tulisiko kenties yksi olympiavoittaja maailmasti kenties näin. Ensin oli Saipan maaliksi, entinen numero 35, tiedätkö kuka? Westerholm. Ei kun siis Tuohima. Niin Tuohima. Niin, että joku ajatti, että se voisi olla, katsotaan nytte. Tuskin Jussi Olkinolla nyt tänne tulee, kun se satamien jokin toiseen seuraan, mutta en tiedä. Kuka tietää? Kuka tietää, juu. Niin. Ja se on mielenkiintoa, kun mitä ne 5 sopimusta plus 2 ulkopuolista. Meidän toimitusjohtaja Jussi Markkanen antoi ymmärtää, että no jo täällä jossain papereilla on, mutta ne ei vaan julkaista vielä niitä. Niin, ja kyllä minä voin sanoa lauantai-pelistä sen, että se tuomarityöskentely ei ollut kyllä minusta mitään. Siinä olisi ollut pari selvää jäänyt, mutta tuomarit ei edes katsonut, niin on puu silmiin, niin ei katsonut yhtään tilannetta. Sitten tuli aika herras Saipallekin jäähy. Se huomasin. Mutta hain hyvä, että kävi näin. Mut keskiviikkona otetaan voitto kotiin ja... Mitä se tuntumasi, kun minä tapasin tuttuja siellä jaahalla? Mitä sinä ajatte kieltä? Aivan. Näit sinä Niina sit jo yhden kerran sillä kun minun jäsen. Näin yhden kerran. Minä näin 2 kertaa. Minä näin kummallakin erätauolla. Sitten minä näin ne yhden. Ja sitten minä näin Jussi Markkasen isän näin. Vei joka teki näin. Korona-aika nyt on, niin sen takia. Joo. En tiedä, oliko meidän, kun se yksi aloituskiekkopuottaja oli siinä. Ihan kun olisin katsoin sen vaihtoaitioon, siinä olisi ollut, sillä ei ollut tukkaa, niin olisiko se ollut meidän Ville Koho olisi ollut siellä? Aa, minä en ole huomannut. Se oli se, että kun se oli, se ei tullut jäähdys, se oli siellä selostaa, mutta se ei kuullut tämän kohdalla. Minä tunnistin tuolla, että olla Koho, kun otti sillä, oliko se tyttö vai poika? Ai se aloitus? Niin. Eikö se ole joku poika? Tyttö, se otti kädestä kiinni ja kuljetti se talutti sit sinne. Mut kun se otti se äitin kanssa. Ja mutta sit se ohjas sit se. Mä näin kun se joku ohjas tuonne katsomopuolelle. Se on huvitunta, kun se kamera kies se. No niin se pusuu kamera. Niin. Mie katsot, jos se tulee myyjä Teemuun kohdalla. Vitti myöhemmin. Ups, mie sanoin sen nimen noppu.
Yksi kaveri, anteeksi tämä kytsekoilu. Ja teidän kakas mopon uudessa. Niin, karkasi takapenkillä. Niin sanoi, jaha. Mutta mitä se olisi siitä, kun minä huomioin YouTubessa, että minun kohta on ihmiset tykännyt. Että niin. Annahan siitä kommenttia. Kyllä. Että tällaista. Että. Onhan minunkin se mikä pien video, missä se kuvaat maisemia, se missä on minulta. Se on 76 on nyt. Mikä kohta? Se yksi pien video, mikä on 76 vai 5 vai 4, mitä sitten on. Sitä on katsottu enemmän. Aivan. Näin. Niin, kyllä. Että semmoista. Että semmoinen tälläkin. Paiko sinne on mennyt? Katsopa. Katsotaanpas. Paljon tässä on mennyt? 10 minuuttia. Oho, onpas pitkä. No niin, pitäisikö tää pysyä? Ota! No? Lähdetäänkö tänään yhdessä lenkille? Juu, käydään jossain vaiheessa lenkillä. Me tuo ottaa siihen yhteen päätypaikka. Sovitaan. Sovitaan. Ja sitten tässä on tämmönen KK:n kausijulkaisu. Ai niin, yksi tietty ohjaa kannattaa topaa. Tässä on tämmönen kausijulkaisu. Tiedätte kyllä, ketä tarkoitan nimellä. Jep. Niin. Ja sitten kun me mennään tänne, täällä on tämmönen saipahuone, tuossa on jotain likaisia pipoja. Likharolandi pipo, anteeksi vaan. Likharolandi pipo. Sitten tuossa on visiiri, ei kun mitään ole. Kiiriä. Tuolla on tommonen kypärä, oho, anteeksi. Tässä on tämmönen, miulla on. Ja kuka tossa? Mikä näin? Arvi Lindi. Kuka? Arvi Lindi, isi. Joo. Täällä on tämmösiä. Tuolla on tuommoinen kuva. Ja näin. Sitten tuossa on teidän ohjaaja. Entinen pomo. Niin. Pomon tuo. Tuossa on Saipa lippu. Tuolla on Pekan näin mailoja. Tuolla on Saipa mikä näin. Ville Koho mikä näin. Jamo myy yksi mailo, huomasitko? Siinä on Ville Koho. Tuo legenda tuossa on lopettanut peliuransa. Näin. Onko Jesse Mankinen Jalmo Myllyssä tuo paitoja, ottitsi tuolla. No, Saippa maila paita, että siellä on paitoja Pekalla. Kun tää on Saippa huone nimeltään. Niin. Ja sitten tuppa tänne. No mitä? Saippa näin. Nyt päästään vähän ulkoilmaan, ihana. Mitä lapsia? Ota. Ulos, ja tuo talo on valmis tiedoksi, tuo mikä on tossa. Tuo. Ja otahan ovelas tuonne, joka kaunissa näkyy. Rani! Mitä? Niin todella saa ottaa. Jaha. Niin siinä. Ei tässä voi mitään. Sit kuitenkaan siinä kesällä istuskelle. Näin voi tehdä. Siinä voi ajatella, muista kun se saa hops. Joo. Sellaista. Mutta kyllähän tässä lämpöisen ilmaa pystyy. Pystyy. Ja huomioitunne tämä tuo rakennus, tuo pumppu. Niin, sekin kattokaas, kun sekin alkaa taas pitkästä aikaa pumppu. Pumppu tuossa noin. Niin. Tässä on sitten koiria. Ja sit siinä on, annahan kommentti mikä. Eppupas. Tuo Tellu ja tuo Jappi. Ja ketäs tuossa, mikä ei mikä paittaa. Ilvespaitana ja siinä on kello 3:30, kohta lähdetään. Tässä on tämmönen maaliskuun kuva. Sitä tuo Pekanis on se semmonen. Tämä on sitten tuon keittiöpuolelle. Tässä on sitten tämmönen kuva, mikä minullakin on Saipasta. Pekka Virta, Hämäläinen ja onko tuo Janne Valto? Sä tein Immonen. Ja tuoma. Onko tuo kaupunkijohtaja Saimalta Lappeenrantaa tuolla päin? Näinhän se on, kello 14 yli. Ja otit sen tässä. Ja tässä on sitten tämmönen paita, joka... Se on Saipa-paita, jonka Pekka laittoi päälle. Niin. Ja sitten tuossa näkyy... Oho. Niin, nyt näin. Ja tuolla lippu jo. Mutta otit sen lipun tuota? Otin. No ei sitten tuota tarvitse välttämättä. Mutta nyt minä lopetan tämän.